Juu, tässä sitä ollaan kävelemässä täällä ja tällästä saadaan vähän ulkoiltua pikkusen ja tämmöstä. Ja tossa siitä on jo jonkin aikaa, kun mä tänne päin tulin. Tossa tuli niinku, mä en tiedä oliko pariskunta, mutta tuli kaksi koiraa, oli jotain susikoirasefereitä, mitä ne oli. Mä en nyt rotuja, hirveästi koirarotuja tiedä. Tollasta, niin kyllä ne koirat katteli molemmat kuin halpaa makkaraa, että eikö noi ihmistä nähnyt. Mä en tiedä, oliko koirat ihmisiä kunnolla nähnyt. Ne katteli sen verran halpaa makkaraa tossa. Ja sit kun mä pääsin niitten ohi, niin hyvä, ettei ne päälle tullut, kun ne rupes aukkuun siihen malliin, niin olisi melkein päälle tullut. No onneksi sai pidettyä ne koirat aisoissa tossa, kun kävelin tosta niitten ohi, niin meinas pörähtää paskat, kun mä menin siitä ohi, niin ei ihan pörähtänyt, mutta meinas. Kun mä ajattelin, että se yksi tulee päälle sieltä, jos olisi lähtenyt sitä käsistä, niin kyllä olisi tullut koira, olisi tullut kyllä päälle niin perkeleesti. Joo, siitä onneksi selvittiin hienosti siinä kun ne ohi, mä menin sitä ohi aika nopeasti ja tollasta, niin kyllä ne rupesi räksyttämään siihen malliin ne koirat, että mikä salpaa makkaraa siinä ohi menee ja katsoo siihen malliin ne koirat, niin tollasta. Ei muuta. Ei tässä sen ihmeempää, että täällä sitä kotioppain mennään ja saadaan nyt jonkunlaista ulkoilua, niin katsoo sitten sitä pyöräilyä sitten varmaan tässä jossain vaiheessa. Ja iltakin alkaa pimeneen tässä, niin ei tässä varmaan sen ihmeempää mitään oo, kun kello on jo ton verran, että jos pitäisi lähteä pyöräilemään kunnolla, niin pitäisi lähteä niin pirun aikaisin pyöräilemään, että kerkeäis kunnolla pyöräilee. Kun iltakin pimenee jossain vaiheessa, niin ei sitä vitti ihan pimeässäsi tiettyyn paikkoihin pyöräillä. Joo. Mitä mä sanon kävelystä? Kyllä mä sanon 5/5 tästä ulkoilustakin täällä, että oli mukava lähteä välillä käveleen. Joo. Ja tämmöstä. Ei tässä sen kummempaa, että kotio päin ja katsotaan sitten, että pyöräilläänkö tänään vai eikö pyöräillä tänään. Juu, ei tässä muuta, että jos sitä kauppaa menis kunnolla, että jos ei tosta S:stä, kun toi S on vähän semmonen kauppa, ettei sitä oikein saa mitään, mitä saa Prismasta, kun tossa S:ssä ei oo taas niitä Manhattanin sipsejä, mitä ne mainostaa TV:stä, ei saa S:stä, vaan saa Prismasta ja tällaista. Ja kaikkea muutakin sitten, niin tommosta, niin ei mulla sen kummempaa, että mä jatkan tästäkin loppuun kohta akku. 47 minuuttia on akkua tässä jäljellä ja kännykässäkin on yli puolet akkua jäljellä kännykässäkin, että kohta nämä laitteet loppuu akut näissä, niin joo, ei mulla sen kummempaa, niin mä jatkan tässä kotimatkaa ja tällä kertaa katsotaan sitten sitä pyöräilyä sitten vielä tänään, jos sitten lähtis pyöräilemään vielä tänään, mutta katsot, sen näkee sitten vielä, mitä tää päivä tuo tullessa. Ei muuta kuin näille kävelyille 5/5 ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.